Hei arvot saamelis, tervetuloa uudelleen mun kanavan pariin. Tänään pelataan taas jälleen kerran Fortnitea, kyllä vain ei tässä mitään muuta pelatakaan. Tänään pelataan squadissa Vesivillan Lossina Finlandin kanssa, mitä äijät? What's popin? Kaikki hyvin, kaikki hyvin. Onks kaikki hyvin? No. Yes sir. Eikö miksi nää kaksi ei puhu mitään? Haloo, ootteko te hereillä? Yes sir, yes sir. Aina sama mytkäkoulu. Sun ääni pätki vähän, niin mä ajattelin. Mun ääni pätki. Otakaa, mä otan se pumppu. Epäilen suuresti, jonkun tulee mun kanssa samaan. Oh my god, mä kuolin. Kuolit jo, älä nyt bro, ländä eikä maahan ja tälleen. Katsotaan mikä mäkin kuolin varmaan. Ei näytä hyvältä. Mä tuon takaa sun kanssa samaa keissiä. Tuo mun... Sinne meni. Onks se läjiä? Kuopi. Uff, sinne puppu. Sori. Jos tuus täällä päin, tilaa mun kanava asemaksi mitä sulle. Meillä on 18 tonttuu rikki. Ja tuu mun Discordiin messiin. Mä tein just Discord-kanavan. Siellä jengi ottaa sut mielellään vastaan, joten rohkeasti vaan ine. Siellä sit mä kutsun teitä mun katsojia pelaamaan mun kanssa, jos mä tarvin jotain semmosia ikinä. Tai tuun tarvimaan aika useinkin, mut siellä mä saattelen tänne viestiä, terve. Ai mikä tää sniper... Wow. Ai mä sain joku legit launchpadin ison putun ja sniperin ja sinisen pumpun vielä. Oho. Mitä? Kova. Terve, terve kaikille. Onks sulla bro minei? Kas jeesaa. Joo. Kukas jeesaa? Mennään jeesaa nopein. Jos joku tarvii jeesiä, mennään Team Dokkena jeesaamaan jengi. Ei oo midi. Mistä ootte? Ootte täällä holleen. Bakki mu tullaan. Mä sain tän. GG me tullaan kuitenkin. Nää niin pahat. Mulla on sama. Nää niin pahat nää on, että aina jengi trippi trappaa chillisti huolella. Okei, okay. Case on sellainen case, että missä se jengi? Yks on tos rampis. Rampis on jänis. Pupu tuli alakertaa. Pupu? Mennään sanomaan mitä pupu. What's poppin pupu? Tulkaa ylös. Rock, älä me yksin. Tulkaa, tulkaa. Tulkaa. Me ollaan täällä tulos kyllä. Varo ilmapallo siihen ilmassa, emme pysty tulla. Mä oon tässä. Äijät tulla. Headshot minä annoin, jos samalla näköisellä äijällä kuin itse olen. Noni. Mä annoin sille erittäin koheudun. 200. Tähän. Täällä ylhäällä. Tuskien talo, kato. LS on. LS vai? Joo. Siinä on iso posto myös. Täällä on jengiä niinku... Okei. Okay. Voitteko te vähän niin kommunikoida äijät? Kommunikoida vähän. Kuka L? Mennä L. Ei vitsi, mulla on ollut koko ajan mutella, vitsi. Hei, mua pusketaan. Joku tuli takaa. Tuolta vissiin. 36 osuutta. Mä tuun sinne päin. Joo, siellä oli jengi, siellä oli jengi. Mä tuun antaa nyt niille. Yks nokissa. Mä oon hokkasin yhden. Kova. Me tammutaan, mistä jostain me tammutaan? Jostain sivusta ammut. Mä pusken. Mitä, mistä ampuu? Ah, se on täällä. Headshot, mä menen puskeen. Mitä miesi? Nokkasin toisen. Ei tarvi apua. Tarvii apua minkään vaan. Mua ammutaan pakke. Trumpissa on vielä engi tyyliin, musta tuntuu. Ne ampui mua sieltä äsken. Joo. Yeah. Tulkaa tänne, täällä on lufti. Täällä on vihreä aare, vihreä. Lufti, kova. Siellä oli iso pottu siellä L:n katolla ja sit tossa ruskean katon ruskean ison kämpän vieressä. Täällä on jo pala. Täällä on äijä vielä. Jää hyvin. Anna mun kävelle päältä, bro. Jos saadaan mitenkään 353 tykkäystä, niin meillä on kaikki hyvin. Entäs mitä muuta? Tos. Ajon. Joo. Okei, mä sain yhden. Mis? Tuo on varmaan tässä jossain. Hääs, mä sain sen. Mitä se oli bambi? Täällä on snipu jollekin. Chillisti näyttää hyvältä olevalta. Kova. Hyvältä näyttää tiimi. Metkit, bandaikin jotain. Täällä on metki. Täällä metki. Tuu tänne. Täs. Mä en pysty kantaa. Metkä. Älä sano tässä. Tässä missä mä oon, bro. Tässä snipun vieressä.
Nyt jos joku trappi osuu mun, mä huudan erittäin. Jos sanoko, että se on AR, mulla on AK, mä tykkään tästä oikein. Minä en vain osu, you know. Käytetekö niin mä nokkasin tän täällä. Täällä on iso pottu, kuka haluu sen? Atakan tuu safkaa tääkin samalla. No, anta vaan. Ei, siellä ei. Tai ne joku teistä voi ottaa, mulla on slur. Ai on. Nyt meikö no. Safkaan, mutta tää keissi on vuoro. Siitä oikein meikö safkaan vuoro vai keissi. Mutta tosiaan liittykää ihmeessä Discordiin, kommentoikaa alas, että minkälaisia haastevideoita te haluaisitte nähdä. Mä aloitin eilen yhden videon, tai sen videon, missä mulla on 76 HP koko pelin aikana. Jengi luuli sitä haastevideoksi. Kaikki kommentoi siihen, että joo, että miksi sä käytit healthia. En mä sanonut missään vaiheessa, että mikä no health challenge. Hyvä idea muuten. Mutta ei valitettavasti ollut sellainen video. Se oli vaan sellainen video, missä mulla ei tullut yhtäkään hiili vastaan. Mikä on? Ah, täällä on Lansbury. Kova näköjäs. Pitäisikö lähteä liikkuu loot-takeen, mutta se ei ole alueella. Lähdetään vaikka saltiin päin. Ihan tänne just venää. Mä käyn hakea tuota noin chestia tosta. Joo, onko se matku chillisti? Ei. Monta tappoa teillä on kaikille? 6. Nolla. Atakan? Nolla. Ei ihmeestä sanonut mitään. Mulla on 3. Hä? Tuva. Hiljais. Mitä sanoit vaikkee? Mitä sun on? Jos mä annoin headshotin, 5 heltiä ei saa mui. Soo bro, tää on team peli bro. Mitä väliä, onks ollut 10 vai 7 tappoa? Se on joko huono tai hyvä, ei vaan, tää on team peli. Sen takia tossa ylhäällä lukee sitten Victor Royalin jälkeen tai kuoleman jälkeen, että monta tappoa meillä on yhteensä. Se on se what matters. Okei. Mut kysymys kuuluu, missä on jengi? Mulla on 5 Stinky Bomb Things. Käydä katsoa, mikä menikin staltissa. Onks tätä jengi vai lähti jengi karkuun vai what's poppin' with the Stinks, baby? Oh, tuntuu hyvältä. Aina kun selvii tiltin, niin se hengis. Joo, siellä älliä päällä oli. Aina kun selvii tiltistä hengissä, niin sit on tavallaan vähän niinku hyvä lootti. Kaikki näyttää hyvältä. That's what it is. Mitäs? Tippuit se siihen. Okei, okay. Tulkaa tänne, mennään saltiin. Mistä ootte ajat? Tää ei ole vielä jossain loot-leikissä. Let me think of twa. Yes. Ah, no, okay, meidän takan, meidän vieressä tulee, tulkaa taaksepäin. Peruttakaa, tästä tulee. Ei ihan vieressä, mutta hyvä call, nice call, mä tulen sinne. Meidän vieressä tarkoitin. Okei, okay, me tulen sinne nytte. Mennään tehdä ristitaktiikkaa. Osui päähän. Hyvä. Ampukaa, me mennään tästä vieressä, tää on meidän taktiikka. Noni, ei mitään, älä mun vielä atakaan. Mä sanon ihan kohta, ei mitään, mä oon tässä niitä takan. Eks sun sipo? On. No voi... Joka ampu takaa varmaan. Puskupäivä. Lähtee karkuun. What? Auttakaa. Yks nokissa. Mä kaadan taas, varo pakko, mä kaadan taas. Ei tarvitse. Hyvä. Hyvä tuuni. Mistä on, onks se mitä luutti Nami mulle? Mitä Nami? Eipä juuri. Ei juuri mitään. Mä olen nyt tässä. Hei meitä ammutaan, mistä meitä ammutaan? Ammutaaks meitä niinku... Jel, missä ne on? Ota... Vesimielä, mihin sä ammut? Mä tapoin sen näihin siellä. Okei, mä tarjotan Nami, mulla on 47 HP, auttakaa tiimiläiset. Mulla on Nami tällekin. Tuu. Mikä sulla on? Pistä, nice. Ai, mulla on campfire muuten. Pistä rohkeesti, pistä tää. No. Not yet. Allo. Revaa, kerkeet revaa. Reva. Ampukaa, että ne tulee. Vara vaisimella. Shaker. Mistä? Mistä kenttää, mä annan sulle bandage nopea. Oi vitsi, noin hyviä ampujia. No ampuu sika hyvin, sit varokaa. Ne riftaat, ne tulee tänne. Hei, mulla on Lansbury. Mulla onkin Lansbury. Ei ne lähtee alueelle. Kaks viis, yhteen. Ampukaa tää. Ei mitään, me päästiin vähän relaa. Alue tulee, mä laitan Lansbury, tai mä laitan Lansbury pystyy. Tätkää HP tässä chillistä, no niin mennään. Mä tarvin matku, mulla on 100 matkua yhteensä, ei riitä mihinkään. Bakke pistä. Nice. Tuntuu hyvältä olla täällä.
Mennään vasemmalt, Bakke. Vasten keissi. Ja. Täältä. Yes, yes, yes. Tänne ländää jengi. Oh my god. Mis ne on? Mä kuulin jotain äijii. Bakke tägää, mitä oh my god, bro? Kommunikoikaa. Ai siellä äijii vai? Mä kuulin varmaan teidän äänen, tää vähän lagas. Oi, ei enää. Osuitte. Joku tulee. Ah. Atakan tässä. Haluut sä? Sillan toisen puolella. Okei. Okay. Tulkaa alueelle, tulkaa täältä. Tulkaa, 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 tulkaa. Ai vitsi, siellä ne fightaa. Tuolla on niinku jengi. Vaikka yks jengi siellä hollee. Mulla on aina mulki on linespeedi. Vaikka sanois tarvitse apua. Tossa iso jengi huono. Käydä nappaa se nopee. Jart, tu... Ataka, tuu pois, me mennään alueelle. Tuolla keskelläkö näin varokaa, Bakke just siellä. Mihin sä oot menossa? Tuolla on hemofightti meneillä. Okei, meidän pitää pelaa tosi viisasti nyt. Taas tää alue päätyy tänne Happy Hamlettiin. Mä tarvin matskua, jättäkää mulle puut. No täällä on sata. Mulla ei yhtään mitään. Niinku no cap. Tulla näin. Mennään tästä vasemmalle ylös. Vasen ylös, mennään pois. Pelataan viisasti. Meillä on pakko pelaa viisasti, muuten me ei pärjätä mihinkään. Jos mä saan yhden heidun annettu, niin me voidaan puskea. Hyvä Bakke. Puskupäivä. Mitä muutakaan. Älkää menkö. Oottakaa. Nakkas yhden. Hyvä. Vuoren päälle. Onks vuoren päälle jengiä? Pusketaan. Tippu alas. Varkaa tulee tota... Tuolta. Se on lavi. Sain sen. Väh, täältä tulee mun luota. 157. Hyvä. Täällä on luuttia. Tässä on kempa, ei kun pitää jos päättää. Täällä on skaaria kaikki. Joo, täälläkin on luuttia. Luuttakaa chillisti. Täällä on vähän äijä. Täällä on 4 äijää. Oho. 157 yhteen toiseen. Kooduni, missä ne on? Mennään bakeloa. Bakke, ammu me taakse. Ammu, ampukaa kaikki samaan aikaan. Koska Dokke tässä hyökkää nyt. Dokke mene. Hyvä. Uff. Joku levitti hyvin, mä kuulin sen äänen. Ooo, atakan! Oh, nice, enää 3 äijää. Tän takia Suomen paras skuori was popping with this thing. 11 tappoa, baby! Onko 11 tappoa? Chillisti. Oh. Mulla on 4 vaan, mä en oikein sanonut tappoa, mut... Tiimipeli tähän tää on. Okei. Okay. 3 äijää meidän lisäksi. Vitsi, mä unohdin mun. Safkatkaa hyvin. Onks teillä mine antaa mulle? Ei, mulla on. Onks campfire? Onks campfire tai jotain? Ei. Mulla on tonne vuoreen kattoo. Mennään kattoo. Ettei kukaan takaa. En mä nyt näet enää pelkää. Mä nyt enää näet pelkää, bro. Varjoista antaa yks headshot, sä oot simroidi. Bro, mä annan niille headshot. Vuores on äijy. Täällä mä oon. Vuores. Okei, okay, nää hyvin pelaajia. Ollaan tiiminä, muistakaa. Raketti, maketti, kaikki mitä teillä on. Now is the time, baby. 33. Yksi lokki se on. Täällä puttamisen sinne kaasa. Jos tuolla on RPG, niin ampuka. Mitä toi? Ampuka alas toi. Hyvä, ampuka säkki. Tääkin tätä.
Hyvä, nyt se tippuu. Mitä? Tää vielä, tää. No niin, nyt sammukone tippuu, ammuta alas. Kaikki on täällä. Mitä? No love, yksi on ilmassa, yksi on lovi. Seuraan tää ilmassa oleva. Seuraan. No aika love, mä spreisin chillistä näin. Ampukaa tätä, tää on mun vieressä. Missä ampu, on? Ammu. Tässä. Aa. Mitä, miss mä oon? Sä näetet kartasta. 22. Yksi meni tonne. Yksi meni tonne oikealle, varakaa. Ottakaa tässä, me otetaan, ottakaa niinkään tää. 2GR. Knokis. 2GR, 2GR, tuu. Tulos. Follow me, baby. What's up? Last kill, one trick shot, headshot tällä jäljellä yks. Bro, trapataan se. Trapataan, mulla on 4 trappia. Voi mulla on 5. Se on täällä. Älkää please tappako sitä. Vära, Jer. Tröpästiin, bro! 24K! Heimo fightit taas jälleen kerran! Dokke Squadoin tulessa! Laita alas kommenttiin, minkä haasteen sä haluisit nähdä meidän Squadilta! 323 like! Käytä itensopin koodi Dokke taas, mulla on lähtenyt toi pois, joten käy katso itensopista, onks sun lähtenyt pois koodikäytöstä. Mä nähdään videon parissa, se olisi peace, baby! Yes, sir!